Heikki Paasonen, nyt alkaa uusi Idols-kausi syksyllä. Sä oot ollut mukana lähes kaikissa. Miltä se tuntuu? Hyvältähän se tuntuu. On kiva aina päästä tekemään Idolsia. Se on vähän semmoinen perinne jo tässä 10 vuoden aikana niin kuin muodostunut perinteeksi. Pahalta tuntuu siksi, että siitä on jo 10 vuotta, kun mä oon ollut 20. mutta ehkä toivottavasti ikä on tuonut jotain viisautta, saa nähdä. Sä oot nyt ensimmäistä kertaa yksin juontamassa. Miltä se tuntuu? No se tuntuu ihan kivalta näin ajatuksen tasolla, että eihän meillä ole mitään vielä kuvattu sillä lailla, että saa nähdä miten se touhu luonnistuu. 10 vuotta siihen meni, että ne luotti siihen, että mä muistan omat juontokortit ottaa mukaan studiolle, että siitä mä oon hirveän kiitollinen tuotantoyhtiölle. Vakavasti puhuen on niin kuin ihan nasta se, että nyt kun tässä puhutaan 10-vuotis-Idolsista, niin sitten ei tavallaan väkisin jotain esimerkiksi uutta kasvua otettu siihen sit kylkeen, koska sit se niin kuin kaikupohja on ehkä vähän ohkainen ihmisille, jotka ei ollut alusta asti messissä. Että sinänsä niin kuin minä ja Jone nyt painetaan vielä Aisa-parina tuossa vanhat kehäraakit alusta asti mukana olleet, niin tulee kyllä ihan mielenkiintoinen kausi. Se on tosiaan nyt 10-vuotisjuhlavuosi. Onko siellä tulossa jotain uudistuksia? Uudistuksia tulee ja sitten tuottajat tämän sanoo, että älä sano niistä mitään, mutta Jone saa vähän uusia aluevaltauksia ja muutenkin niin kuin joka vuosi niin ohjelmaan tuodaan aina vähän lisää jippoja, joita sitten muut maat pääsee kopioimaan omiin idolseihinsa. Niin kyllä on ihan mielenkiintoisia juttuja tulossa. Mitäs sulle muuten kuuluu? Onko muita töitä vai? Joo, tässä on vähän kesäkuussa on vielä vähän muita hommia ja sitten mä ryhdyn lomailijaksi ja elokuussa alkaa sitten Idolsi, että muista töistä sitten saa puhua vähän tuonnempana vasta. Mitäs meinasit lomailla? No aika iisisti, jos tää sää on tämmönen, niin mä parkkeeraan itteni mattolaiturille ja istun siihen elokuuhun asti vatsa pystyssä, naama punaisena, mutta kyllä Suomessa on kiva olla mun mielestä aina kesällä ja vähän motskarilla ajeluun ja sitten me ollaan ton kadonneen jäljillä Anteron kanssa löydetty golf. Ja sitä me ollaan kiroiltu nyt metsässä 2 viikkoa ja se on silti koukuttanut meitä aika pahasti, että odotetaan niitä onnistumisen hetkiä, jotka kuulemma parin vuoden päästä saattaa jo tulla. Mikä on sun mielestä kesän paras biisi? Kesän paras biisi on ehdottomasti Levikset repee, Sini Sabotagen ykköshitti. Muita tämmöisiä niinku kesäbiisejä mä en olekaan hirveästi kuullut, mutta kyllä sitten niinku Iron Maiden toimii niinku kaikessa säässä aina. Mutta ehkä toi Sini Sabotage, mä luulen, että siitä tulee nyt tämän kesän hitti. Lähetän vielä terveisiä Chaos Tubin lukijoille ja sun faneille. Terveisiä Chaos Tubin lukijoille ja mun faneille. Kiitos paljon ja hyvää kesää. Kiitoksia.